mukana. Tuleeko keltaista väriä? Kyllä tulee ainakin tässä vaiheessa. On mielenkiintoinen tuo päätökaari. Kyllä se taitaa Uusimaan Tommi. On. Jetti. Kyllä tulee komeasti. Kyllä tuo keskihenki niin sanotusti Tommi kyllä. Uusimaan Tommi ja kyllä tuisti kohti erittäin hyvin. On kakkosena kaksi parasta, että se tulee kilpailemaan. Hirvittävässä taka-ajossa on Uusimaa Jalonen jotain painehommia olikaan tuolla taka-alenkipuolella, kun Väikällä on ruutulippu valmiina. Ykkönen, kakkonen, päivän tuonne semifinaaleihin. Ja nyt tää on nyt kahden kautta tulee tuon